Hyvää sunnuntaita kaikille ja niin kuin oli puhe tässä, niin tehdään tämä viimeinen kuivalihatesti tästä liha-askista. Niin, avataan tämä lähtee nimittäin näin nätisti auki tämän paketti, niin otanpa täältä. Kuivalihalle tuoksu, ei valkosipulin tuoksua juurikaan ole, mutta otanpa nyt vähän tuohon, että minkä näköistä. Semmosia palasia löytyy sieltä. Tuommoista rouhetta aika paljon on. Jos verrataan esimerkiksi, täällä on tämä teriyaki-systeemi, niin verrataanpa tänne, niin täällä ei ole. Täällä on jonkun verran näitä niin sanottuja makuupil-aineita, mutta ei se haittaa. Tää on ihan hyvä, niin maistetaanpa tästä niin tämmönen, missä on näitä tosiaan valkosipulia pitäisi olla. Niin. Sillä lailla, että joo, aika hyvin tulee valkosipulin maku tästä. Ja jos ajatellaan sitä, niin näistä tuotteista, mitä nyt on testattu, niin tuo teriyaki on kaikista helpoin syötävä. Tässäkin on vähän sillä, että tämä kyllä saapi jauhaa kyllä. No vielä tuosta yksi. Niin. Kaksi puoli kautta viisi olisi arvosana tällekin tuotteelle. Joo, ihan hyvän makuisia tuotteita on kyllä, että en ihmettele yhtään, vaikka on, että miksi on näin suosittuja tuotteita. Siinäpä se on. Hyvä makuisia, ei voi muuta sanoa. Niin. Mulla nyt ei tässä testituotteita muita nyt tällä hetkellä ole. Niin. Tästä jotakin kehittää tähän sitten tilalle jotakin. Jees, eipä siinä niin. Tämmöset testit oli näin sunnuntaille, niin katsotaanpa sitten seuraavassa videossa. Sitten kauppakassia varmaankin. Se on moro.